paha ateisti tuli teitä vähän pelottelemaan. Mutta hyvin suuri osa modernin ajan kristityistä arvostaa jollain tavalla erinäköisiä kontingenttejä, argumentteja, missä selitetään, että koska maailman joka ikisessä osiossa me havaitsemme, että ne aikaan saa jokin syy, niin se tarkoittaa sitten, että on loppujen lopuksi sellainen olento, joka on väistämättä olemassa. Ja tässä syntyy semmoinen ajatus justiinsa, että kaikelle täytyy olla syy ja lopulta sitten on sellainen olento, joka on oman itsensä syy. Tämä on kuitenkin teologisesti äärimmäisen omituinen argumentti, koska se on ajatustapana semmoinen, että jos me seurataan tuota logiikkaa, niin Aatam ja Eeva ei voi olla relevantteja, koska kun me katsotaan maailmaa, niin jokaisella meidän havaitsemallamme ihmisellä on isä ja äiti. Tätä jopa pidetään biologisena tosiasiana. Ja koska me ollaan nähty, että kaikella on isä ja äiti, mikä on ihmistä, niin se tarkoittaa sitten myös sitä, että jokaisella ihmisellä täytyy olla isä ja äiti, ja sen takia Aatam ja Eeva muuttuisivat käsittämättömän omituisiksi konsepteiksi. Minä luulen, että tässä on tavallaan alkudemonstraatio sille, minkä takia, kun me käsitellään universumin syntyä ja kaiken olemassaoloa, niin meitä tavallaan vaivaa se, että me katsotaan maailmaa maailman sisäpuolelta, maailman sisäpuolisin kokemuksin, ja me vaaditaan kaikelta ja siltä kokonaisuudelta jotenkin semmoista samaa logiikkaa, mikä toimii meidän arjessa. Mutta eihän maailma oikeasti toimi tällä tavalla, ja esimerkiksi jos nyt katsotaan kvanttifysiikkaa, itse asiassa kaikkea modernia fysiikkaa, niin se on täysin arkijärjelle vierasta. Ja osittain tämä tieteen vieraus arkiajattelusta näkyy siinäkin, että miten paljon erinäköisiä pseudotieteitä pyörii joka paikassa jokaisesta mahdollisesta aiheesta. Ihmisiä pystyy selkeästi isoina massoina vedättämään, ja jotenkin näyttää, että esimerkiksi Trumpin kannattajia ja Ivermectinin lipittäjiä ja monia muita, niin tämä yhdistää tämmöinen tietty huijattavuus, ja jotenkin nämä kaverit tuntuu olevan just samalla tavalla teistejä. Tämä nyt ei sano, että kaikki teistit on tämmöisiä, eli esimerkiksi Richard Swinburne, hän on tunnetusti ollut näitä kontingenssiargumentteja vasta ja näin edespäin, mutta tässä on tällainen, sanotaanko, tietty fragmentti kaikista kristityistä, ja tavallaan kun me havaitaan, että kristityt on tämmöisiä, niin ehkä meidän ei pidä tulkita sitä nimenomaan niin, että se tarkoittaa, että kaikkien kristittyjen taakse voidaan löytää jokin tällainen syy, ja näin edespäin.